Puhutaan tänään työterveydestä. Onko sulla ollut työterveystarkastus sun vanhassa työpaikassa? Oliko siellä? Joo, se oli noin jo vuoden sitten. Okei, joo. Oliko sun vanhassa työpaikassa, oliko se joka vuosi vai onko se esimerkiksi 5 vuoden välein tai muistatko tai tiedätkö? Se oli, jos minä muistan oikein, se oli vain aluksi. Joo. Joo. Ja se on loppu sitten. Joo, joo, joo. Sitten jos tarvitsee. Joo. Joo. Se on vähän eri työpaikoissa, se menee vähän eri tavalla. Esimerkiksi nyt kun mulla on uusi työ, niin mulla ei ole ollut työterveystarkastusta, mutta normaalisti se pitäisi olla aina ensimmäisen vuoden aikana. Mutta se vähän riippuu, että minkälainen työsopimus on. Mutta tosi usein pitäisi olla ensimmäisen vuoden aikana. Sulla. Joo, se on totta, mutta minun sopimus oli lyhyt. Niin, sitten jos. Siksi se on syy, että minulla Joo. ei ole Joo. terveystarkastus Joo. Joo. Joka vuosi. Kyllä, se voi olla, ja mä luulen, että määräaikainen työsopimus niin ei aina sisälly työterveystarkastusta. Joo. Hyvä. Okei. Katsotaas. Tao yhdistää tuolla. No niin, nyt. Moi Tao. Moi. Moi. Oletko Suomessa? Joo. No niin, tervetuloa takaisin Suomeen. Mä laitoin sinulle. Joo, kiitos. Joo, laitoin sinulle viestin, kun mä ajattelin, että on eri aika, niin voi olla, että ette huomaa. Joo, kiitos. Juuri, joo, unohti. Joo, nyt meillä on ollut usein perjantaisin, mutta nyt tästä eteenpäin mä luulen, että yritän saada aina torstai-iltaisin. Yritän löytää aikaa. Onko Tao sulla ollut jossakin sun aikaisemmassa työpaikassa, onko sulla ollut työterveystarkastus? Ollut. Joo. Olen töissä, mutta en kohtanut sitä. Joo. Joo. Mulla ei ole ollut. Tai on ollut vaikka 10 vuotta sitten. Joo. No sit jos ei ole kokemusta siitä, niin ehkä Diima, sä voit kertoa, mitä, kun sulla oli viimeksi työterveystarkastus, niin mitä se sisälsi? Mitä siihen sisältyy? Siellä ei ole tehnyt mitään erityistä. Se on terveys. Siellä oli monta kysymystä, mitä minä voin. Sitten se oli veren koe. Otikin veri koe ja se on kaikki. Okei. Ei ollut verenpainetta. Katsottiinko näkö, kuulo? Minä en muista, että se on tarkastus minun näkö ja kuulo, ei. Aha, joo. Mä muistan, kun mulla viimeksi oli, niin siellä otettiin näkö ja kuulo, mutta se voi olla, että mä itse pyysin.
voi olla, että mä en myös muista varmasti, mutta ja verikoe kyllä ja sitten verenpaine otettiin. Joo, no mulla on tässä työterveystarkastukseen liittyviä sanoja. Mulla on tässä erilaisia verbejä ja täällä on sisältää, tarkastaa, kysellä, tehdä, tarvita, tietää, nähdä ja ehkä kuvailla, ostaa, hankkia, vaihtaa. Jos mä laitan tämän vähän isommaksi, niin onko näissä verbeissä joku sellainen, joka on sulle uusi? Tiedätkö kaikki? Muutama sana. Mitä en tiedä, mitä tarkoittaa sisältää? Joo. Se on tärkeä sana, tärkeä verbi. Sisältää. Ja ootas taas. Täytyy laittaa toinen mikrofoni kiinni. Okei. Okay. Kuuletko nyt? Joo, kuulen. No niin, joo, hyvä. Nyt mä käytän tietokoneita. Joo, siinä tuli tupla äänet. Osaatko Tao selittää, mitä tarkoittaa sisältää? Sisältää. Like tämän asia tänä puheaiheenemme sisältää, mitä tämä terveystarkistusta ja mitä muuta me puhumme tänään. Ja jotakin ehkä muuta joo. Kuulumisia. Joo. Tämä puheen aihe, tämä asia sisältä, joo. Ja sitten mä kysyin Dima sulta jo, että mitä terveystarkastus sisältää. Ja sä kerroit, että siellä oli verikoe ja paljon kysymyksiä, mitä on niin kuin sisällä, included, mitä siellä on sisällä. No, tervetuloa Grace mukaan. Moi. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Oletko ensimmäistä kertaa täällä? Joo, se on minun ensimmäinen kertaa ja tämän tili on minun vaimoni. Okei, mikä sun nimi on? Minun nimi on Noel, hänen vaimo. Hänen mies. Mies, joo, eli ja. Noel. Joo, kiitos. Okei. Sitten pieni hetki, minä... hetkinen, kun minä saan tämän toimimaan, niin mä vaihdan sun nimen tuonne, niin mä muistan sanoa oikealla nimellä, eli Noel. Joo, kiitos. Joo, Noel, tervetuloa. Missä kaupungissa sä olet? Minä olen nyt Helsingissä ja olen töissä siivojana keskustassa. Okei, joo. Noel, onko sun työpaikalla työterveystarkastus? En ole varma, mutta joku terveyskeskus kestä tulee joskus meidän työpaikalle. Joo, okei. Okay. Tarkastamaan meidän mikä on ilmaa vai ilma työpaikka. Joo. Eli tarkastaa ilman, onko ergonomia? Joo. Kyllä. Eli silloin se varmaan tarkoittaa, että teillä on työterveyspalvelu, mutta ei ehkä ole työterveystarkastusta kaikissa sopimuksissa. Hyvä. Joo, okei. No vielä esimerkkejä tuosta sisältää. Voisi olla joku vaikka... voi olla vaikka joku resepti tai voi olla joku paketti. Mä voin kysyä, että mitä tämä paketti sisältää. Niin. Tai
Mikäs voisi olla vielä esimerkki? Onko joku on hinta sisältää? Kyllä, arvo lisä? Joo, tämä on hyvä. Sisältääkö hinta arvon lisäveron? Joo, ja tuonne vielä n. Sisältääkö hinta arvon lisäveron? Se voi olla juuri näin. Voi olla vaikka 100 euroa plus alv. Silloin, joo, silloin ei sisällä, jos se on plus alv, mutta vaikka sitten voi olla 157 euroa alv, sisältää alvin. Joo, se on hyvä esimerkki. Kiitos. Kiitos. Onko vielä joku sana tässä listassa, jota ette tunne? Dima, Tao, Noel. Onko kaikki selviä? Kuvailla. Se on, joo, se on hyvä verbi. Kuvailla. Haluatko Tao kertoa, mitä se tarkoittaa? Joo. Voisitko kuvailla, mitä tämä taulu kertoo? Sanoko oikein? Voisitko kuvailla ehkä, mitä tai mistä tämä taulu kertoo? Okay. Joo. Ehkä voisi olla joo. Ja sitten mä kerron, että tässä taulussa on vaikka historian ajan työntekoa tai lapsi leikkii 100 vuotta sitten jossakin. Tai se voi olla joku maisema esimerkiksi kuvailla. Mitä muuta voi kuvailla? Voitko kuvailla tapahtumaa? No nyt, kun sä tulit Tao Suomeen, niin voisitko kuvailla, millainen fiilis sulla oli, kun sä tulit viimeisen kerran Suomeen, tämä viime kerta? Joo, kuvailisin sillä, että tuntui minusta köyhältä. Köyhältä. Joo. Voitko kertoa tarkemmin? Tuntui köyhältä. Koska Kiinassa ihmiset muuttuvat rikkaiseksi nopealla vauhtilla. Okei. Okay. Mutta itsessä ei tapahtunut paljon muutoksia. Okei. Okay. Mutta itsessä tai sitten ehkä omassa elämässä? Joo. Ei tapahtunut muutoksia niin paljon. Joo, hyvä. Kiitos. Noel, voisitko kuvailla sun työympäristöä, missä sä teet työtä? Voitko kuvailla? Joo. Mitä minä kuvailen? Minä kuvailen, että en tiedä, mitä minä sanon, koska minä ei ole paljon idea, kuvailen tarkoittaa. Kuvailla, niin se on niin kuin describe, se on niin kuin mitä sä näet. Esimerkiksi jos sulla on työpöytä, mulla on hyvä työpöytä, mutta mä luulen, että sun paikka vaihtuu paljon. Joo, mä luulen, että meidän työympäristö toimistolla on niin moderni, ja siellä on vähän ihmistä tulevan töitä, koska enemmän työntekijä tekee töitä, se on etänä. Etänä, joo. Joo.
Ja, mutta jo kun mikä se on, kun siellä on kokous. Joo. Siellä on niin paljon ihmistä tuuleman toimistolle. Mm-hmm. Tosi paljon ihmisiä. Joo. No kun sä, kun on, onko sulla joskus sellaisia päiviä, että sun työvuoro on samaan aikaan, kun toimistolla on tosi paljon ihmisiä? Joo. Mulla on, koska minulla on kaksi päivää, kun minä tulin toimistolle joka maanantaina illalla, iltapäivällä ja torstaina iltapäivällä. Joo. En tiedä, kun eri päivä voi olla paljon niin ihmistä. Niin. Joo, joo. Hyvä. Sä kuvailit nyt, sä kerroit sun työympäristöstä. Kiitos. Kiitos paljon. Haluatko Dima kuvailla sun lomafiiliksiä? Loma? Lomafiiliksiä. Millainen fiilis sulla on nyt lomalla? Voit... Mitä se tarkoittaa fiilis? Feeling. Feeling. Ah, joo. Lomafiilis. Lomafiilis. Minun lomafiilis on tosi hyvä, koska minulla on paljon aikaa minulla on paljon aikaa perheeni kanssa. Minun tyttäreni loppu koulun tällä viikolla ja sitten hän on kotona. Ja me voi tehdä paljon aktiviteetti yhdessä. Yhdessä päivällä. Ja minä olen iloinen, että eteenpäin minulla on 3 viikkoa lomaa. Nyt sä kuvailit. Eli sä kuvailit sun lomafiilistä. Joo, minä ymmärsin. Kyllä. Kuvailla nyt. Kiitos. Joo. Ja ehkä se jää hyvin mieleen, kun tekee esimerkkejä. Onko Dima, Noel tai Tao vielä joku sellainen sana tässä, mitä haluaisit harjoitella tai et tunne? Minä haluaisin kysyä, että mitä se mitä ja minkä? Mitä se eroa? Koska pitää käydä minkä? Jos minkä, se tarkoittaako sitä se kokonaisuutena? Joo. Otetaan, saat valita verbin. Otatko tämä tehdä tai... Joo. Joo, tehdään. Tehdä tai sitten tuossa toi tietää voi olla myös semmoinen, mikä on tai kuvaillaan. Se pitäisi olla mitä. Miksi siellä on myös minkä? Joo, kyllä. Otetaan pari esimerkkiä. Hyvä kysymys. Ja toi, mä voin sanoa esimerkiksi, että mä teen työtä. Mä teen työtä. Ja, tai sitten mä voin sanoa, että mä teen työn. Ja sitten mä voin sanoa vielä, mä teen työt. Esimerkiksi näin. Ja toi, kun mä sanon, että mä teen työtä, se on se normaali. Eli mitä mä teen? Mitä sä teet? Mä teen työtä. Mä teen ruokaa. Mä teen vaikka... harjoituksia. Tavallisesti se on tehdä plus mitä. Mutta jos mä sanon, mä teen työn,
niin tämä työn, minkä, niin se vaatii tuon n-muodon sinne loppuun. Mikä ero? Mä teen työtä joka päivä. Mä teen tämän työn. Joo, yksi. Joo, ja onko se prosessi vai onko se prosessi valmis? On loppu, jos sinä sanoin työn. Kyllä, se on valmis. Nyt työ on valmis. Eli mä teen työn kokonaan. Mä ajattelen, että se on yksi työ ja tänään teen ja sitten se on valmis. Mä teen työn loppuun. Entäs mä teen työt? Kaikki työt. Monia työt. Monia Joo. töitä. Mä luulen, että modernissa maailmassa tämä on mahdotonta. Mutta joo, mä teen työt. Mä teen kaikki työt valmiiksi. No ehkä Dima, kun sä lopetit vanhassa työpaikassa, niin teitkö kaikki työt loppuun? Joo, minun työtä on loppu. Niin, eli sä teit kaikki työt valmiiksi ja sitten hei hei, se on kokonaan loppu. Eli on monta työtehtävää, monta aktiviteettia ja ne on myös, se on sellainen totaalinen. Eli tämä työtä on prosessi. Otetaan vielä toinen esimerkki, vaikka toi tietää. Mitä sä tiedät? Mä tiedän. Jos on vaikka, mä tiedän plus tämä asia. Miten tulisi hyvä lause? Mä tiedän. Tämän asiaa. No. Joo, tämän. Se on hyvä. Ja sitten mitäs tämä asia? Asia on. Kyllä, joo. Mä tiedän tämän asian. Mikäs ero on, jos mä kirjoitan tähän vaikka, että mä tiedän vaikka tuossa voisi olla mitä mä tiedän? Mä tiedän tätä. Siinäkään ei oikein voi sanoa tätä asiaa. Että se on niin kuin mä tiedän vaikka, toi ehkä toi tiedän mitä, niin se on aika harvinainen. Mä tiedän, mä voin sanoa että tästä asiasta vähän, mutta mä tiedän vaikka. Voinko sanoa, mä tiedän suomea? Se on aika hyvä esimerkki. Mä tiedän suomea. Mä tiedän suomea. Niin silloin se tarkoittaa sitä samaa, että mä tiedän vähän suomea. Ei kokonaan vielä. Joo, hyvä esimerkki. Mutta jos on vähän, sitä aina partitiivi. Joo, mutta se on tässä tietää verbin kanssa, se ei ole niin tavallinen, että mä tiedän vähän suomea. Joo, sitten se on partitiivi. Mutta sitten tämän verbin kanssa voi olla myös, jos on joku ihminen, niin sitten voi tulla vielä yksi variantti, eli mä hänet. Joo, mä tiedän hänet. Mä tiedän hänet, jos on joku persona, minä, sinä, hän. Mä tiedän hänet. Siellä on muutama esimerkki. Mä tiedän hänet, mä tiedän sinut. Mutta ei voi sanoa, minä tiedän hänen, ei voi sanoa. Ei, ei. Nämä kuusi sanaa. Persona-pronominit, niin niiden kanssa tulee toi T aina. Mä tiedän hyvän ruokapaikan. Mä tiedän vaikka Noelin. Mä tiedän. Tavallisesti se on toi minkä. Joo, no ehkä toi kuvailla vielä. Mitä sä kuvailet?
Mitä voisit kuvailla? Minä kuvailen hänet. Okei. Mä kuvailen hänet. Kyllä, joo. Kuvailen hänet kokonaan. Jos on vaikka joku maisema tai taulu tai joku, miten sanot? Mitä sä kuvailet? Voi myös häntä. Minä kuvailen häntä tai taulua tai taulut. Joo, voi olla. Joo. Joo. Taulua. Se on ihan ok. Mä kuvailen häntä, mä kuvailen taulua. Tai tauluun. Mikä ero? Niin, onko se kokonaan tauluun? Kokonaan. Mm, kyllä, mä kuvailen tämän taulun. Tämä kuulostaa vähän hassulta. Mä kuvailen koko taulun. Mä melkein sanoisin mieluummin, että mä kuvailen taulua. Se on sellainen prosessi. Ei ehkä totaalisesti voi kuvailla kaikkia detaljeja kuvassa. Mutta mä kuvailen hänet. Tai voi sanoa myös, että mä kuvailen häntä. Se on tavallisesti ehkä tuo ei niin tarkka. Mutta hänet tarkoittaa siitä, että minä kuvailen häntä kokonaisellisesti kokonaiseksi. Joo, jos mä sanon, että mä kuvailen hänet, niin se on kyllä tosi tarkka analyysi. Okei, okay, joo. Ei ole oikein tavallinen. Näin. Joo, hyvä. Auttaako tämä? Kyllä, kiitos. Muutama esimerkki. Joo, no, mutta mennään tänne tilanteisiin. Mulla on täällä erilaisia tilanteita ja nyt tuossa Noel jo kuvaili työympäristön ja työajat ja Dima on lomalla, niin ei ehkä kysytä sinulta just nyt tätä, mutta ajattele nyt sun viimeistä työtä, mitä sä viimeiseksi teit, niin tavallisesti sun työtehtävissä tai siellä työterveystarkastuksessa kysytään tuosta stressistä. Eli onko sulla stressaava työ ja onko työssä liikaa esimerkiksi informaatiota tai onko se työ liian vaikeaa tai tosi vaikeaa? Mitä ajattelet? Mitä Dima sanot? Minulle on stressaava työ on kun minä työskentelen ihmisiä kanssa. Joo. Joo. Eli se tuo stressiä, jos on liikaa ihmisiä. Joo. Miten sinä ratkaiset sen? Pystytkö organisoimaan työtä sillä tavalla, että ei ole niin paljon stressiä? How you solve? Joo, se on tavallisesti minä voin osallistua kokouksen tiimissä ja ei tarvitse mennä paikan päälle. Joo. Joo. Tarkoititko Teams-ohjelmalla? Joo, Teamsissa. Joo. Hyvä, kiitos. Entäs Noel? Moi. Stressi on riittää päivästä ja asiakasta. Oh, joo. Joskus siellä on paljon töitä ja vaikea asiakas. Joku sitä on paljon korkea expectation. Odotukset, korkeat odotukset.
todutukset. Mm. Eli joo. Ja joskus stressa tulee tulee porukasta. Mm. Tontikaita porukasta. Eli he eivät teke hyvää työtä. Mm. Ja mikä sanon? Joskus paljon valita. Mm. Tulee no. valituksia. Valituksia. Joo. Joo, kyllä. Eli ihmiset ovat ihania, mutta sitten ihmisten kanssa usein tulee tällaisia. Tällaisia voi olla vaikeita asiakkaita ja korkeat odotukset vähän aikaa voi olla. Mm-hmm. Tulee valituksia, vaikka et voi sille mitään, vaikka teet hyvää työtä, niin et voi sille mitään. Joo, kyllä. Se on, ja mä luulen, että sinun ammatissa on aina tosi tarkat aikalimitit, ei ole paljon aikaa per paikka. Joo, oikeassa. Sinä olet oikeassa. Joo. Entäs, kiitos. Entäs Tao, muistatko? Joo, kyllä. Jonkun hyvän esimerkin. Joo, hyvä esimerkki esimerkiksi. Kun minä tein stand-up 2 vuotta sitten, minusta minä harjoittelin siitä, että miten olla tyhjä pää. Keika etessä. Keika. Minä olen ajatelematta mitään. Joo. Eräs kaverini, joka kerta kuin keikaa, hän meditoi ihan meitä eteensä. Se näkyy, kuinka hän oli stressava, kuinka häntä stressattiin ja kuinka hän yritti hallitaan ajatuksia. Minusta hän vaati itseltä liikaa. Hän haluaisi olla täydellinen. Mutta juuri se aiheutti hänessä semmoista stressiä. Joo. Mutta sitten se keika juuri meni huonosti. Mutta kun minä en vaati itseltä mitään, minä vain yritin tyhjentää mieltäni. Sitten minä en ajattelut paljon mitään. Sitten juuri se keika meni hyvä. Joo. Mitään. Sitten työ sujui tai keikka. Joo. Hyvin. Joo, toi on oikeastaan sellaista empowering ajattelua, että niin kun että ei tarvitse vaatia niin paljon itseltään, että antaa asioiden tulla itsestään sellaisena kuin ne on, niin sitten voi työ sujua hyvin. Joo. Kyllä. Eli hän, ja se, mä luulen, että niin kuin täällä Noelkin sanoi, että on suuret odotukset, expectations, kun sinulla on itselle tai toiselle isot odotukset, niin silloin aina resurssit ja odotukset, ne taistelevat keskenään. Jos vaadit liikaa, niin on aina rankkaa. Kyllä, hyvä. No, sitten kun me puhutaan työn järjestelyistä, niin miten Diima sun työssä nyt, ei tarvi olla viimeinen työ, joku työ, joka tulee sun mieleen, niin minkälaiset on sun mielestä hyvät työn järjestelyt? Esimerkiksi tykkäätkö tehdä yötyötä tai tykkäätkö matkustaa? Milloin työn järjestelyt on hyvät? Minä tykkään, miten minun työn järjestelyt, koska minulla ei ole yötyö. Ja se on noin 37 tuntia viikossa,
Se on hyvä, koska minun ensi sopimus oli 44 tuntia. Ja minä tykkään minun toimistosta. Siellä on vähän ihmisiä, koska se on mahdollista tehdä töitä kotona. Joo. Ja toimiston lähellä on tosi hyvin kuntosalilla, missä minä voin käydä työn jälkeen. Ja toimistossa on tosi hyvä ravintolassa ja todella halpaa. Joo, kyllä. Eli se sijainti on tosi hyvä. Eli on työn järjestelyt sopivat sinulle. Joo, totta. Okei, hyvä, kiitos. Entäs Noel, mitä sä ajattelet? Onko sun työn järjestelyt hyvät? No, minusta on minun työn järjestelyt ei hyvä kunnossa, joo, koska minä olin nyt toisa pitkä aika. Minulla on 12 tuntia päivässä töitä. Oho, joo. Joo. Ja joka päivä? Joka päivä, juu. Arkipäivä maanantaista perjantaihin. Eli mulla on myöskin viikonloppuna töitä. Meidän työaika menee joskus 60 tuntia viikossa. Se on valtava määrä. Miten Joo. sä jaksat? Mä yritän järjestää, mikä aika mä voin mennä levätä. Niin, niin. Onko siinä mahdollista sanoa ei, minä en? Ihan kohta, koska nyt minä tarvitsen tämän toita, koska mä käsittelen minun, mikä se on, eläskuluvan. Joo. Mikä se on? Joo, on käsittelyssä. Pysyvän eläskuluvan. Joo, kyllä, joo. Ja kansallisuuden myöskin. Joo, okei. Okay. Joo, se varmaan siihen on tulossa vielä ehkä lakimuutoksia just. No. Tänään oli, katsoitko Helsingin Sanomista, se tuloraja niin, joo. ehkä nousee, niin se on kyllä tosi, tosi huono juttu. Että joo, no toivottavasti prosessi on nopea sinulla. Toivottavasti pidetään peukkuja. Kiitos. Kyllä, silloin työn järjestelyt, ne eivät ole enää inhimilliset, jos sinä teet 60 joo. tuntia. Joo. Oho, joo. Entäs Tao, mitäs ajattelet? Joo, minun työjärjestely yleensä ovat kunnossa. Koska minä työ itsekseni. Onko sulla toiminimi tai onko sulla oma yritys nyt? Täällä minä olen sellainen kevytyrittäjä. Joo. Sitten minä teen työtään, mitä minä pystyn. Joo. Ilmaa pomoa, ilmaa ulkopuolista painetta. Kyllä, ilman ulkopuolista painetta. Silloin sä voit itse järjestellä ja silloin sä voit itse syyttää itseäsi, jos ei ole hyvät järjestelyt. Joo. Joskus. Joo. Mutta tuleeko siitä stressiä?
Tulevat liian vähän. Joo, pitää ponnistaa, tietysti pitää tehdä hyvän työtä siitä, eikä tuli enemmän tulevaisuutta, tuli parempaa tulevaisuutta. Koska minä saan välillä apurahaa, sitten se ihan olla rauhassa. Viime vuonna minä sain vuoteen kirjallisuuden apurahaa. Sitten tarkoitan siitä, että minä vuoteen aikana minä voi olla ihan olla rauhassa. Kyllä. Joo. Ja kun sä teet luovaa työtä, niin se vaatii myös aikaa. Joo, kyllä. No onko sulla ergonomia kunnossa kotona? Mitä? Anteeksi. Onko sulla ergonomia kunnossa kotona, jos sä teet kotona työtä? Niin ergonomia? Mitä on ergonomia? Eli esimerkiksi... onko sulla kaikki sellaiset tarvikkeet, teetkö tietokoneella työtä, onko pöytä hyvä? Aivan, joo, sitten joo, kaikki hyvä. Se ei tarvitse mitään muuta, vaikka kynä ja paperi. Niin, sitten voi työtä uudestaan koneelle ihan. Niin, jos kirjoitat paljon, niin sitten täytyy katsoa, että selkä on suorassa. Ja... Aivan, joo, se on pitäisi olla kyllä. Ja minä harjoittelen semmoinen liikeitä, ihan tiettyjä liikeitä. Joo. No, ergonomia. Okay. Joo, ergonomia on se, niin kun, että onko työpöytä hyvä ja onko hyvä valo, onko rauhallinen ympäristö esimerkiksi. Joo. Ja yleensä minä työskentelen kahvilassa. Ja sitten ääne melo ympäristössä, mutta juuri se, että minä olen extroverti persona, minä tarvitsen sitä melua, rauhoittaa minua. Okei, melu rauhoittaa. En ole kuullutkaan tällaista, melu rauhoittaa minua. Joo, mutta se on ehkä juuri se, että sä olet osa jotakin, mitä tapahtuu. Kyllä. Saa energiaa siitä, mutta sitten minä mieli ihan rauhassa, mieli, minä en kuulu mitään, mutta sitten en minä tiedä, mistä se johtuu, missä se. Joo, se voi olla, että koska täällä Suomessa kaikki on niin hiljaista, niin siitä tulee sellainen kotoisa olo. Joo. On paljon ääniä, mutta melu on yksi osa ergonomiaa, että sitä ehkä on hyvä olla sopiva balanssi siinä. Kyllä, hyvä. Hienoa. No sitten täällä on neloskysymys. Kiitos Taolle. Neloskysymyksessä on työkavereista. Eli kollegat on tietenkin usein tärkeä tai iso osa työtä. Onko sulla, Diima, sellaiset, nyt sä et ehkä uudesta työstä vielä tiedä, mutta jos tarvitset apua tai neuvoa, niin onko helppo kysyä? Voit ehkä kertoa myös vanhasta, että millaiset kollegat sulla on ollut eri töissä? Onko paljon vai vähän? Joo, minä voin sanoa, että Suomessa minä olen ollut work. Suomessa olen ollut työskentellyt. Joo, tai töissä. Joo, Suomessa olen ollut töissä noin seitsemän vuotta. Se oli kolme yritystä. Ja kaikki minun työkaverit ovat tosi helpful, minä en tiedä. Auttavaisia. Auttavaisia. Ja he olivat he auttivat minulle paljon ja he olivat rauhallista koko ajan.
Joo, sulla on ollut onnea, että olet saanut auttavaiset kollegat ja myös rauhallisia kollegoita. Joo. Joo, mutta se on vähän vaikea nyt, koska minun täytyy alkaa uusi vuosi ja suurin aika minä olen toissa kotona ja se ei ole mahdollista puhutaan kavereiden kanssa. Joo, ja tämä on, mä luulen, että kaikki, jotka tekevät etätyötä, niin sitten se on se, varmasti aina, jos on joku fakta-asia, täytyy hoitaa joku fakta-asia, niin on helppo soittaa ja kysyä, mutta sellainen informaali keskustelu, sellainen vapaa-ajan keskustelu ehkä ei ole niin helppoa. Joo. Kyllä. Joo, hyvä. Kiitos. Entäs Noel, onko sulla, teetkö normaalisti työtä yksin vai onko sulla, teette sitten parin kanssa vai millä tavalla teette töitä? Mä teen töitä normaali yksin. Joo. Mutta joskus minä tarvitaan apua. Joo. Joo. Minulla on, mä voin sanoa, että autovaisia työkaverit. Joo. Kun mä kysyn jotain heitä, mä sain vastauksen heti. Joo. Sitten siellä on myös kaverit, joku on aina saatavilla sinun vastani, kun minä ei ole voi päästä toihin. Eli he voi olla tee minun töitä. Jos mä en pääse töihin. He niin kuin auttavat tai sijaistavat. Sijaistavat, niin. Joo. Voi olla kaverit, puhua kanssa, kun tilante on vähän mitä muuta, se on niin kuin vakava. Ja joskus, mikä se on, koti-ikkinä, ikava. Joskus koti-ikki, ikava, joo. Siellä on kavereiden, joku voi olla puhua kanssa. Joo. Ja sun työ ei ole etätyötä, sun täytyy fyysisesti mennä paikan päälle. Kyllä. Tarvitaan menetoihin fyysisesti. Joo, kyllä. Silloin myöskin tällainen voi puhua muistakin asioista kuin siitä, että miten organisoidaan työtä. Joo, kiva kuulla, että on mahdollista saada apua ja sijainen, jos tarvitset. Hyvä, kiitos. Ja entäs Tao, onko sulla koomikkokollegoita tai? Harrastaa stand-upia ja sitten koomikoita. Minusta he ovat tosi auttavaisia ja kannustavia. Missä sä tapaat heitä? Meillä on semmoinen oma tämmöinen ryhmä, monit. Stand-up omat ryhmät, se siellä haetaan keikkoja. Ja sitten nähdään tietysti keikalla. Aina. Joo, joo. Ja okay. Sitten meitä pitää, jos matkustellaan paljon, sitten meitä pitää järjestää tämmöinen
kyytiä. Sitten samassa kyytissä vaikka 5 koomikoita. Okei, okay. Joo. Joo, okei. Okay. No mutta sehän on kiva silloin, te tapaatte myös livenä fyysisesti. Joo, jos keikalla joo. Tietysti, jos yleensä kyllä. Se 7-5-6-7. Okei, okei. Onko teillä sitten keikan jälkeen, istutteko te iltaa siellä ja juttelette vai? Joo, kyllä, kyllä. Sen jälkeen vaikka mitä juotaa ja keskustellaan ja myös välillä järjestää tällaisia tämmöinen vitsi kirjoitamista tapahtumia. Joo, joo. Sehän on tosi hyvä. Hyvä homma. Ja sitten nyt minä asun tämä taiteilijatalossa. Mm. Täällä on vaikka paljon taiteilijoita ja samahenkisiä ihmisiä ja autetaan toisia ja saunassa aina nähdään. Ja on hauskoja juttuja. Joo. Ja kerrotaan hauskaa juttuja. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Tuossa on vielä muutama kysymys. Ei käydä niitä kaikkia, mutta työterveystarkastuksessa kysytään tavallisesti näitä kysymyksiä. Kysytään työn järjestelystä, stressistä, työympäristöstä, työajoista. Kysytään myös ehkä tapaturmista, eli se työ. Turvallisuus. Mä luulen, että Noelilla voi olla ainakin tärkeää se, että on turvallista tehdä työtä. Ja sitten tässä on vielä pari sellaista, esimerkiksi voi olla joku verenpaine tai näkö voi olla huono tai on jotakin fyysisiä asioita, niin niistä tietysti voi keskustella työterveystarkastuksessa. Mutta tämä viimeinen kysymys 8, niin voit vielä ajatella, että minä olen nyt työterveyshoitaja. Kysy minulta yksi kysymys. Minä en varmasti osaa vastata, mutta kysy kysymys. Mitä sinä kysyisit työterveyshoitajalta? Ehkä Dima. Minä voin kysyä, voisitko neuvoa minulle, miten minä voi tehdä jopa tehdä minun verenpaine vähän laskea. Joo, alentaa. Alentaa. Joo. Miten voin alentaa minun verenpainetta? Se on erittäin hyvä kysymys. Ja siihen ehkä osaisimme kaikki vähän vastatakin, mutta jätetään kysymys tähän. Kiitos Dima kysymyksestä. Entäs Noelle, mikä olisi sun kysymys? Onko se hyvä, kun minä söin burana joka kerta, kun minun on huono olo, vai minun muscles ei, se on vähän sattu. Joo. Kipi. Joo. Hyvä kysymys. Onko hyvä, että mä syön buranaa aina, kun mun lihakset ovat kipeät? Muscles, lihakset. Oliko tämä? Joo. Kyllä, erittäin hyvä kysymys. Joo, kiitos. Entäs mikä sun kysymys terveydenhoitaja Marjalle olisi? Joo, minä kysyisin, että mitä se matala veripaine ja korkea veripaine se eroaa? Tai miten se, minulle sanottiin, että minulla on matala veripaine. Mitä minun pitää tehdä? Joo, joo. Miten matala verenpaine ja korkea verenpaine eroavat ja mitä mun pitää tehdä, kun mulla on matala verenpaine? Joo, osaatko vastata tähän? Tiedätkö, mitä sun pitää tehdä? En tiedä. Joo, myös minä en tiedä. Joo. Joo, jätetään tämä kysymys, jos siellä
joku katsoo tätä videota myöhemmin ja siellä on terveydenhoitaja, niin voi, terveydenhoitaja voi vastata chattiin. Joo. Entäs onko Dima sulla reseptiä, mitä voi tehdä, miten voi alentaa verenpainetta? Minä luulen, että se on hyvä olla luonnossa paljon ja liikkua paljon ja pitää huolta ja syödä vähemmän minä en muistan sana fast food. Pikaruokaa taikka, joo. Vähemmän, joo, pikaruokaa. Joo, joo. Oikein varmasti on juuri näin ja ehkä terveydenhoitaja voi lisätä siihen sit vielä lisää. Entäs Noel, jos sä syöt buranaa joka kerta, kun lihakset ovat kipeät, niin onko se hyvä? Mä voin sanoa joo, mutta mä myös ajattelin, että se ei ole hyvä, kun mä syön joka kerta. Joo, joo. Joo, se on, jos on tulehdus, niin se voi olla, että se auttaa alussa, mutta sitten jos sä syöt vaikka puoli vuotta joka päivä, niin se ei ole hyvä. Mutta ehkä me saadaan lisää vastauksia chattiin. Hei, kiitos tosi paljon Dima, Noel ja Tao. Puhuttiin tänään työterveydestä vähän ja toivottavasti pysytään kaikki terveenä ja toivottavasti Dimalle tulee hyvät lomailmat ja toivottavasti Noelin prosessit menevät nopeasti eteenpäin ja Taolle lämpimästi tervetuloa Suomen kesään. Kiitos. Kiitos Maria. Kiitoksia. Kiitos nähdään paljon. Kiitos. Nähdään. Hei hei. Kiitos paljon. Hei hei. Mukavaa päivää.